No, valitse. Se äsken se yksi tappelu oli periaatteessa muut, mä nokkasin sen, mutta sä tapoit sen. Menemme Primorski. Ei. Mä en tiedä. Sä et osaa edes liitä, sit sä haluut silleen. Se liikkää yhteen viimeään lisäksään. Mihin mennään? Roshokki? Ei mennä sinne. No, mennään tohon sit. Tohon halliin. Hyppää. Syöksyy. Tulisiko tänne? Ei vitus. Tuohon viereen. No joo. Tuohon missä on toi vittun koulu. Tai toi. Kolo, sinne meni. Ja tuohon taakse meni porukka. Tuohon meni yksi. Kuuliksä? Joku ase olisi kiva. Ylhäällä vai? Missä? Mä lähden bilettä tonne. Kyllä se AR. Mennään tappaa ne. Puun takana yksi on aina vieressä. Eikö sulla tähtäin? Yksi on tuossa aidan takana ja yksi on puun takana. Yksi on liikkuu aidan toisen puolella. Juoksitko sinne vai? Joo, mä otan sen puun taakse vieressä. Varo, Mun nokatti. Otin tapois ja... Joo. Taisi. Mä sanoisin vaan sen, että sä menet luuttaa. Mä jäin tähän puun taakse. Ampumaan sieltä. Nyt ollut luuttamassa tässä kohtaa. Mä luulin, että luuttaa, vaan sitä et tajunnut tossa. Eikö mä tulin tappaa tän tästä niin. Joo. Sulla on sepo. Häh? Pistoli. Täällä on pistoli ja ota se vaan. Mä menen tähän nurkan taakse hiilaan. Mä siellä olla, että ne tuli tappaa meitä äsken. Voi olla.
Piilo. Kiilaama. Mä kuulin piilo. Mitä vittu sä piileskelet tässä vaiheessa? Pahikselta. Nää on vissi luulattu kaikki talot jo. Mä ollaan kyllä sisällä vielä. Mihin mennään? Häh? Jonnekin meidän pitää mennä luuttaa. Tähtäin olisi kiva. Onko sulla ase jo? Ei. Täytyis hyvä haulikko, kun on 3 vattuunaa siellä. Istolla. Miki, miksi sä niitä vaihtanut sun housuja? On sun reppo? Tässä on shotgun panoksia, mä heitän sun. Joo. Mä heitin kaikki mitä mulla löytyy. Mulla on... auto. Häh? Vasemmalla auto. Ketä? Otetaan sä. Huomaatko se hyppää paljon nopeammin? Joo. Mihin mennään? Mä tiedän. Mistä lentokone meni? Eiks mennyt ton poikittain? Juu. Sano vain. Mä kyllä huomaan, että Euroopassa porukka kuolee paljon nopeammin tässä halus jo. Joo. Noihin taloihin eteen vai? Joo, käydään vaikka siellä. Valmistaudut taistelemaan. On toinen auto tuolla meidän vasemmalla. Ne eri suuntaan kuin me. Tuliko ne tässä suunnasta vai? Jos tuli täältä suunnasta. Ovet auki. Se auto on tuossa suoraan meidän vasemmalla talolla. Missä? Siellä vähän päältä talolla tuolla portissa. Se meni sinne vai? Joo. Täällä on rynkkö. Skarri. Mä heitin panokset siihen. Joo, Joku vissi luutannut täältä jo. Taas takaa tonne. Oliko ne talot luutattu vai? joo, ainakin toi minkä mä nopea kävin läpi, niin ei se ollut mitään. Siis sä luuttasit vai joku muu? Ei kun joku muu. Okei. No lähdetään vittuun täältä. Tässä rynkköillä tuu. Mihin sitten? Vaikka Myltaalta. Häh? Myltäs on porukka. En tiedä. Haluatko sinne vai? Siellä olisi taloja ainakin. Se valkoinen tulee kans sinne. No. Se on vielä sisällä. Auto vasemmalla. Auto tästä vasemmalla. Näetkö? Jeepi vasemmalla. Nyt näet. Nää on alla. Ne kyllä tuli täältä suunnasta, et onkohan myltä nyt luutattu jo. Oh fuck. Onks nää luutattu? Ovet on kiinni. Ei ollut. Se AK-panoksi vai? Joo, on. Aa. Mä en tiedä toisella puolella. Joo.
täällä kyllä ollut mitään. Onko siellä mitään? Tähän mennessä oli. Oh, autove. Onko noin edes nää 2 taloa luulattu tästä? Mäkin ovella kiinni. Vihdoinkin tähtäin. Mäkin tässä reissussa. Tehdään tuolla. Joo, level 2. Häh? Kypärä. Mä otin umpi nyt. Mä jätin tossa mun shotgunissa oli kaikki jutut, jos en haluta. Ei kun mulla eikä. Mäkin jätin shotgunin, mä otin. Se rykkytilasta. Okei. Mä otin umpi nyt. Silenceri. Eiks toisesta talossa ollut mitään vai? Ei oikein. Kun sä tuut takas sitten. Varmista vielä. Ei mun mielestä ollut mitään. Tuu sit. Onko noi edessä olevat luutattu? Tää veikkaa. Nää on kyllä auto edes. Näetkö sä? Tapella ne. Tänne menee. Kos edes. Osui toihin. Nokkasi se. Se toinen on siinä talossa, sinisessä Joo. talossa. Kato just tulee ressaa se kaveri. Mä nokkasin ton kaverin auton vierään. Katselen tikkunaa. Liikelas eteenpäin. Mä käännyn vasemmalta. Mä menen talon takaa kattoo. Mä vahdin tätä etuolle. Se on tässä. Joo. Tässä takaoven mun mielestä. Se on tuossa takaoven nurkas. Saaks se? Nice. Sitten sisällä vaan. Luuttaa se tuo kaveri ulkot. Joo, vittu se on. Tää on auton takaa. No liikutaan auto. Täällä on extended. Mäki ja vesti ja panoksi. 556 vitusti. Vittu Lauri pelästy. Täällä on 556 tosi paljon. Joo. Mä kyllä pidän täällä mun umpi, kun siinä on silenceri. Auto. Mistä suuntaan? Niin tais mennä ohi vaan. Aika kaukaa kuitenkin. Luuttasitko sä? Joo. Että silloin oli? AKM. Skarri. Ota skarri. Otis Kari.
Ja sit me sisällä ottaa panoksen täältä. Joo. Aivan, täällä on kaikenlaista hommaa siihen. Silloin täällä se kaikkea niinku juttu silloin. Joo. Sä teet. Sano. Mä haluan saada poitsaa. Tää. Tässä. Olisi 2 kulpia. Tässä on Red Dotti Vertical Extended Magi ja 556 tosi vitusti. Joku 100 yli. Se oli niin vittu hieno toi Silencer, kun ei edes tajunnut, että mä ammuin sitä. Juu. Se meni vissi vähän paskasousu, kun näki mut tuon toisella ovella. Joo, sit se jäi seiso siihen, se kellä oli se auto vieressä. Mitä sul puuttuu? Et sinänsä mitä jos Silencer olisi kova. No täällä on kompensaattori, mut rynkky siis. Mitä aset sulla on? AK ja Skarri. Mulla on tää... Tätä umppi. Ja rynkky. Olis sulla äänenvaihtoja siellä? Siis umpissa on. Niin. Toisessa ei oo mitään. Tai siis toisessa on kompensaattori vaan. Joo. Täällä on 9 millisiä. Joo, ihan just. Flash hider, angle for grip, holographic. Sä tarvii mitään holografit. Ei mulla. Mulla on molemmissa 2 kouppia. Aika outo, et niinku... Ne näki meidän auto. Mä toivon, että ne näki, koska siitä oli vitun tyhmiä. Niin, no sekin voi olla, mutta nyt niinku. Ei mulla kyllä yhtään tilaa enää. No, lähdetäänkö autolla vai? No, tuleeks niitten auto vai? Sama. Se on jo paskas kunnossa. Mikä väri? Joo, tänne meidän. Meillä oli sininen. Like it fucking matters. Nämä tarkistettu poppi. Joo. Maybe we win, maybe we don't. You never know. Buggy, liikkumaton. Valkoinen auto. Mulla on 2 medkittiä. Mulla on 2 medkittiä, tarviksä toisen? Äi edes, tiellä. Ammu se auto paskaksi. Okei, hyppää auto. Hyppää auto. Vittu, tuolla äsken valo porukka. Tuossa meni äsken oikeatakin auto. Aja.
Ajo just niitä päin. Sitten niitä ei edes, ne yrittää ampua jotain. Mä kierrän täältä. Oh fuck. Se tiellä oli äsken joku 3 eri joukkoa äsken. Niin vittu me mennään. Mä näin niin vittuusti äsken tossa niinku 3 eri joukkoa. Jos me mennään tosta siis valoon, kun me saadaan niin vittuusti turpiin. Mä mennä. Löytäisin eri. En mä tiedä. Kun tossa edessä on vaan teeks botsiklikki ja sit siinä on niinku peltoi. Joo, Norti sammuttu. Sakalla. Niin aika varma, että joku ampuu meitä nyt. Jolo. Keltainen auto. Haluais kaupungin vaan. Häh? Edespäin ammuta. Mä en tiedä mitä. Mä ihan sama. Hypällä pois, hypällä pois. Tutu. Koitetaan päästä johonkin valkoiseen ja kämpitä siinä hetken. Takapäin ammutti. Mä en tiedä, haluais mä kirkkoonkaan. Haluais se kirkko? No, mennään vaan. Tai siis mennä edes oleviin taloihin. Vai? Vai veikka, siellä on joku jo. Mä liikun jo. Valkoinen auto edes, mutta se ei liiku. Täällä on vissi jotain porukkaa kanssa. Näköisesti. Vai haluatko tohon vittu... Mennäänkö tohon vittu isoon taloon? Rynnitään sinne. Vaki tuolla mun vasemmalla. Tai tänne päin. Ai, joo. Jäädään me tänne. Katsoitko sitä ovea? Vai? Joo. Sitten tää. No mä voin katsoa tätä ovea sit. Ja puolella tuli auto vai? Juu. Tai joku sniputtaa tuolta. Mulla on kyllä vähän huono paikka, sieltä taloissa näkee, mutta... Vähän ok tässä. Turvallisin. Joo, mut jos joku... Tänne tulee äijä. 2 äijää. Joo, käännä tänne. Tuu tänne päin. Nokkasi toisen. Toinen oven toisen puolelle. Tapoiks sä? Kuoli. Joo. Okei. Mä hiilaan. Mä hiilan kanssa. Kiitti. Toi on just tota, että mä en pysty kato hoitakaan äijää, josta sieltä tulee. Joo. Näen. Joku auto ajoi jonnekin lähellä. Mä löysin tota suppressori, mut se SMG.
toista mä en vittinyt luuttaa. Jäädään me tänne. Sit kuitenkin teidän tuovi on kuitenkin vielä Joo. sisällä. Varmaan kaverissa. Joo, mä tää. Auto, jos sä lähistät täällä puolella. Ammuks sä vai? Eh. Onks se on sun vieres vai? Tulta seinä takaa ulkoisesti. Niin just sitä mä sanoin. Käy mä kattoo se. Mä en tiedä, että kannattaako siellä lähteä liikkeelle ulos. Okei. 3 äijä. Vai haluatko mennä takaa kautta? Ei vittu, en mä tiedä itse asiassa mikä on hyvä. Vai jäädäänkö me siihen saakka, että valkoinen, siis sininen on täällä läpi? Niin. Okei, nyt porukka vaan näkee helposti, että mä tulen ulos kohta vaan. Joo, mä tiedän. Mä oon niin varma, että noissa talloissa on joku. On vähän kuin Sesmoa täällä. Ottis. Mä tiedän, voiko ulkosatalla joku tietää, että on täällä. En voi tietää. 11 jäljellä. Tai siis 9 meidän lisäksi. Eikö sulla ole mitä potioni? On. Käytä. Käytä. Sininen liikkuu nyt. Tästä kukaan ei käänti kun ulos. Ihan kun mä näin tuossa talossa yläkerrassa on joku. Joo, ammu. Hän. Näetkö sä? Ikkunasta. Vittu. Nokkasi se. Juokse ulos jo. Juokse ulos. Toinen ikkuna. Hilmo. Mä tapoin se. Tai sä tapoit se. Mä tapoin se kaveri kuoli. Oi vittu. Se kun näkee meidän ääntä. Jotta on sisällä nopea. Joo, mä hiilaan, mä tuun perässä. Älä mene taloon, älä mene taloon. Me pitää olla ulkopuolella. Mä ajan tähän. Joo, mä tuun. Tuolla äijä edes. Puitten vieressä. Ai vittu, sä oot kaukana. Jumalauta, no just niin. Jos mä juostan sinne, niin näkee meidät. Tuu täältä. Sieltä ammutaan, näetkö sä? 8 jäljellä. Näetkö nyt ne? Näetkö nyt ne? Tuossa ovet puuhun vieressä. Näetkö? Ne hiilaa. Sä kohta. No, puoli vie... Mä pitää juosta. Häh? Joku kuoli ainakin, mä tiedä, oliko se nokattu jo. Se mä nokkasin sen jo. Se kaveri oli oven vieressä. Oi vittu. Häh? Takaa tulee. Takaa. Se kuoli. Se oli yksi vissi. Se, älä kato sinne, se kuoli. Se vittun puun vieressä äijä. Näki tietää missä me ollaan. Tossa. Nokkas. Tapa se, ketä sä ampuu mua. Aa, Vittu. sä kuolit vai? Joo, mulla oli niin vähän helppiä, että mä kuolin. Älä, mä luulen, että valkoisessa jo. No mä tajuin, että se oli noin lähellä meidän perhettä. Oh. Oi vittu. Oli tyhmä kuolla. Tyhmä kuolla tohon